Hei. Matkalla. Mennään ottaa cosplay-kuvia. Kyllä. Katsokaa, miten hienot aika se on eilen. Ei mennäkään tästä. Täällä on niin vitun kuuma. No joo. Täällä on kauhean hiljasta keli. Tällaisen näköisenä siis me mennään ensi vuonna Tylykoniin. Kyllä. 5/5. Ottakaa yleensä kirppikseltä kirjaan. Nyt on niinku materialismin onnellisuus. This is how to make a cool smoothie. Kyllä. First, you do the kiwi. You do it like this. Mä oon kyllä ihan ammattilainen. Äänitehosteet. Äänitehosteet. Elikkä ensiksi lapsuset kuorikaa kiivi. Kuorikaa kiivi. Sen voi kuoria myös kuormaveitsellä, mutta koen veitsen helpommaksi tavaksi, että kuormaveitsellä pois. Sen jälkeen, kun tämä kiivi on kuorittu, se pilkotaan ja pistetään tuonne, missä sitten laitamme sen survimella, koska me emme omissa tehosekoitinta. Ei kyllä meilläkään. Meilläkään tämmönen... Meillä on sellainen toimimaton tehosekoitin, kyllä. Mä pilkan sen vain 4 osaan, koska tuo survin on erittäin hyödyllinen ja hyvä, niin sitä ei tarvitse pilkkaa paljon. Ja sitten nämä pistetään roskakoriin. Sinne menee. Kuten äsken huomasitte, teimme tällaista hyvää smoothieta. 5/5. 5/5. Mun kitki on 5/5, mä oon halunnut näitä ihan sikapitkoja.